Tulin eilen maininneeksi, että minä jotakin mainitsisin tänään pyhästä hengestä. Ja sehän on yksi niitä Raamatun tärkeimpiä asioita. Sovitushan on aina numero yksi, että Jeesus Kristus on sovittanut meidät Jumalan kanssa. Hän on noussut ylös meidän vanhurskauttamisemme tähden, että me olemme saaneet voiman nousta ylös uuteen elämään. Mutta sitten elämän matkaa varten, vaeltaaksemme Herran tiellä täällä ja toimijaksemme hänen asiansa hyväksi, niin sitten tarvitaan se, mitä Raamattu nimittää pyhäksi hengeksi, pyhän hengen täyteys tai kaste pyhässä hengessä, miten tämä asia nyt sitten meidän kielelle tulkitaan. Ja lukisin apostolien tekojen ensimmäisestä luvusta muutamia jakeita lähtökohdaksi. Neljännestä. Ja kun hän oli yhdessä heidän kanssansa, käski hän heitä ja sanoi, älkää lähtekö Jerusalemista, vaan odottakaa isältä sen lupauksen täyttymistä, jonka te olette minulta kuulleet. Sillä Johannes kastoi vedellä, mutta teidät kastetaan pyhällä hengellä ei kauan näiden päivien jälkeen. Niin he ollessansa koolla kysyivät häneltä sanoen, Herra, tälläkö ajalla sinä jälleen rakennat Israelille valtakunnan? Hän sanoi heille, ei ole teidän asianne tietää aikoja eikä hetkiä, jotka Isä oman valtansa voimalla on asettanut. Vaan kun Pyhä Henki tulee teihin, niin te saatte voiman, ja te tulette olemaan minun todistajiani sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa ja Samariassa ja aina maan ääriin asti. Sitten jae 12. Silloin he palasivat Jerusalemiin vuorelta, jota kutsutaan Öljyvuoreksi, ja joka on lähellä Jerusalemia sapatin matkan päässä. Ja kun he olivat tulleet kaupunkiin, menivät he siihen yläsaliin, jossa he tavallisesti oleskelivat. Sitten luetellaan näitä nimiä. Nämä kaikki pysyivät yksimielisesti rukouksessa vaimojen kanssa, Marian Jeesuksen äidin kanssa ja Jeesuksen veljen kanssa. Ja niinä päivinä Pietari nousi veljeen keskellä, kun oli väkiä koolla noin 120 henkiä ja sanoi. Sitten hän pitää siinä puheen heille ja sitten apostolien teot toinen jatkaa sitten, mikä siitä oli seurauksena. Te olette varmasti monet lukeneet Raamattua ja huomaatte erikoisesti Johanneksen evankeliumissa, Johanneksen kirjeessä siellä, miten Jeesus alkoi toimintansa loppuvaiheessa puhumaan opetuslapsilleen pyhästä hengestä. Useamman kerran, uudelleen ja uudelleen mainitsee pyhästä hengestä, jonka he ovat saaneet. Hän puhuu siinä myöskin monta kertaa jo pois menostaa, vain lyhyesti aina siinä mainitsee silloin tällöin, että tulee olemaan se päivä, jolloin hänet ristiinnaulitaan ja tapetaan. Ja siinä näiden mainintojen yhteydessä opetuslapset tulevat murheelliseksi mieleltään. Jeesus huomaa sen. Niin hän sanoo sitten erään kerran näin. Teille on hyödyksi, että minä menen pois. Sillä ellen minä mene pois, ei toinen puolustaja, pyhä henki, tule teidän tykönne. Mutta kun minä menen, minä olen rukoileva isä, ja hän lähettää teille toisen puolustajan, pyhän hengen, olemaan teidän kanssanne aikakauden loppuun asti. Opetuslapset eivät vielä silloinkaan oikein tahtoneet tajuta eikä ymmärtää, mitä on pyhän hengen täyteys, mitä on toinen puolustaja, mitä on Jumalan voima. Ne eivät sitä tahtoneet jaksaa käsittää. Niinhän se on tänä päivänäkin monilla ihmisillä, vaikka ne ovat uudesti syntyneitä, ovat Jumalan lapsia ja heillä on jo Jumalan rauha. Mutta siitä huolimatta monille ihmisillä on vieras apostolien teot 1 ja 2 pyhästä hengestä, pyhän hengen täyteydestä, sen kokemisesta, sen tuomasta elämästä, siitä voimasta, mikä saadaan, kun Herra täyttää pyhällä hengellä. Ja se on surullinen asia, että uudesti syntyneet ihmiset eivät ole tietoisia tästä, eivätkä ole päässeet omistamaan sitä, koska se on jollain tavalla pidetty heiltä salassa, tai miten se on, että ihmiset eivät ole sitä tulleet tietämään, vaikka kuitenkin itsekin voisivat sen Raamatusta lukia. No niin, me menemme nyt eteenpäin. Oli tapahtunut ristiinnaulitseminen,
pääsiäinen Jeesuksen ylösnouseminen. Ja sitten hän ilmestyi 40 päivän aikana omilleensa lukemattomia kertoja. Suurellekin joukolle joskus yhtä aikaa. Sitten lähestyi se aika, jolloin hän tulee nousemaan Öljymäeltä ylös taivaaseen. Ja siellä hän keskustelee opetuslastensa kanssa. Antaa muun muassa lähetyskäskyn, siunaa heitä siellä. Mutta hän sanoo eräät niin tärkeät sanat, jotka pitäisi nyt syöpyä jokaisen mieleen ja sydämeen tänä päivänä niin lähteettömästi, että ne ei koskaan lähtisi sieltä pois. Hän sanoo muun muassa nämä sanat siinä ennen taivaaseen astumistaan. Kun hän oli yhdessä heidän kanssaan, käski hän heitä ja sanoi, älkää lähtekö Jerusalemista, vaan odottakaa isältä sen lupauksen täyttymistä, jonka te olette minulta kuulleet. Hän käski heitä ja sanoi, älkää lähtekö, vaan odottakaa. Se ei ollut pyyntö, eikä se ollut kehoitus, vaan hän käski heitä ja sanoi, älkää lähtekö Jerusalemista. Otapas nyt huomioon tämä tilanne. Koko maailmahan oli silloin pahan vallassa, eli pimeydessä, tietämättömyydessä. Nämä miehet oli oikeastaan melkein niin kuin ainoat miehet, olihan niitä nyt muitakin opetuslapsia siinä, mutta nämä, joilla oli oikein ne perustiedot, niin pelastuksesta, lunastuksesta, sovituksesta, ristinkuolemasta, ylösnousemuksesta. Ja koko maailma oli pimeydessä. Olisi ajatellut, että nyt on niin valtavan kiire asia lähteä viemään sanomaan, että Jeesus elää ja on noussut ylös, ettei hän tällaista käskyä nyt voi kenellekään enää antaa. Älkää lähtekö. Ihan niin kuin jarruja päälle näille tulisille miehille, että ei saa vielä lähteä. Älkää lähtekö. Ja oikein käskee, älkää lähtekö Jerusalemista. Jeesus ei antanut apostoleille lupaa lähteä viemään evankeliumin sanomaa maailmalle ennen kuin he tulevat kokemaan yhden Raamatun valtavimmista totuuksista, ja se on täyteyden pyhässä hengessä. Älkää lähtekö, vaan odottakaa isältä sen lupauksen täyttymistä, jonka te olette minulta kuulleet. Älkää lähtekö, vaan odottakaa. Älkää lähtekö, vaan odottakaa. Tämä pitäisi tulla selväksi jokaisessa kirkkokunnassa, jokaisessa uskon suunnassa, jokaisessa raamattukoulussa, jokaisessa seminaarissa, jokaisessa yliopistossa. Tämä pitäisi valtavin kirjaimin kirjoittaa sinne seinälle, jos ei se muuten päähän mene ja sydämeen. Älkää lähtekö, vaan odottakaa. Kun minä nyt olen joutunut tätä maailmaa reissaamaan idästä länteen, etelästä pohjoiseen ja näkemään yhtä ja toista, niin yksi suurimpia surun aiheita minun elämässäni on se, että tämä niin sanottu kristikunta ja kristityiksi nimitettävät ihmiset ovat niin sekaisin kaikissa näissä hengellisissä asioissa ja niin tietämättömiä pelastuksesta, Jumalan rikkaasta elämästä, kuin ikinä voi olla. Ja niin sekaista, että se on ihan niin kuin semmoinen oikein vanhanaikainen sekahedelmäsoppa koko kristikunta tässä maailmassa. Tuollakin pasareissa, kun kävelee yksistään nyt tässä pienessä pläntissä, mikä täällä on, niin kaikki vaan kohta melkein järjestää ja sanoo, että me on kristitty. Sitten hetken seisoo siinä ja katsoo sitä kristittyä, onko tuo kristitty. Aivan. Antaa, minuutin kuluttua antaa jo todistuksen kristillisestä voimastaan. Joo. No tämä vaan nyt yksi esimerkki. Siis kristitty, jotka kantavat kristityn nimeä, ne elää niin voimatonta elämää. Ja ne antaa niin huonon todistuksen ja niin huonon kuvan kristillisyydestä, elämästä, voimasta, pyhitetystä elämästä.
koska se kristillisyys on monilla vain nimi, mutta ei ole elämää. Koska ei ole uudesti syntynyt koskaan, on vain opetettu, kasvatettu, määrättyjä kristillisiä tapoja noudattamaan määrätyinä aikoina vuodessa joskus. Mutta ei ole koskaan päässyt kokemaan sitä elämää, minkä ihminen saa kokea, kun hän uudesti syntyy Jumalan lapseksi, Jumalan sanan ja Pyhän Hengen voiman kautta. Ja tämä sekoittaa koko maailman, tämä sekahedelmä soppa, joka täällä maailmassa nykyään kuohuu kristillisyyden harhanimellä. Jos olisi pidetty alusta lähtien kiinni, alussahan oli tietysti pidettiin kiinni, mutta myöhempänä aikana, jos olisi pidetty tiukasti kiinni jokaisessa kristillisessä seurakunnasta tästä Raamatun periaatteesta, eikä olisi laskettu yhtään ainoata evankelista, eikä saarnaajaa, eikä pappia, eikä muutakaan, olisi laskettu koskaan kentälle ennen kuin tämä Raamatun sana olisi toteutunut, niin eihän se olisikaan tällaista. Olisi vain kaksi joukkoa, maailma ja pelastumattomat. Ja se olisi helppo tehdä evankeliumin työtä, ja se olisi selvä maailma, ja elävät kristityt, ja juopa välissä siinä, että tiedetään, nämä on kristitty ja tämä kuuluu maailmaan. Mutta niinhän se ei tänä päivänä ole, valitettavasti ei ole. Ja häpeä meille kristityille, että nämä asiat on niin sotkettu pahasti. Jeesus antoi tarpeeksi selvät ohjeet. Älkää lähtekö, vaan odottakaa. Odottakaa isältä sen lupauksen täyttymistä. Eikö tämä pitäisi olla selvä sana? Eihän tässä ole mitään tulkitsemista. Lukee suomeksi vaan ihan härmäläisellä murteilla, että älkää lähtekö, odottakaa isältä sen lupauksen täyttymistä, minkä olette minulta kuulleet, sanoo Jeesus. Häneltä kuulleet. Ei joltakin metropoliitalta kuulleet tai Paavilta kuulleet, vaan minulta kuulleet, sanoo Jeesus. Siis häneltä kuultuna. Tätä piti totella. No niin, opetuslapset kuulivat, kun Jeesus tämän sanoi. Mutta huomaa, että vaikka ne olivat olleet Jeesuksen seurassa jo yli 3 vuotta, niin eivät ne vaan vielä olleet kaikkia asioita sittenkään oppineet, niin kuin emme mekään ole oppineet, en ainakaan minä. Vaan huomaan nyt, vaikka Jeesus puhui näin tärkeästä asiasta, niin mitäs nämä opetuslapset sanoi? Herra, tälläkö ajalla sinä jälleen rakennat Israelille valtakunnan? Olis nyt luullut, kun Jeesus on heidän keskellään ylösnouseena vapahtajana, ja nyt on kysymys Jumalan voimasta, Jumalan elämästä, Pyhän Hengen täyteydestä, Jumalan tulesta ja koko maailman evankelisoimisesta. Olisin luullut, että he kysyvät nyt tarkemmin, Herra, millä tavalla se Pyhä Henki tulee? Herra, miten se henkikasti saadaan? Miten Herra Pyhällä Hengellä täytytään? Miten se koetaan? Mitä siinä tapahtuu, kun Pyhä Henki saadaan? Ne ajattelin ihan muita asioita ja sanoin, että Herra, tälläkö ajalla sinä jälleen rakennat Israelille valtakunnan? Aivan toiseen asiaan meni nämä opetuslapset kuin mistä Jeesus heille äsken puhui. Tälläkö ajalla sinä jälleen rakennat Israelille valtakunnan? On mennyt kohta 2000 vuotta, eikö kunnolla rakennettu vieläkään? Näin kyllä sitä yritetään rakentaa, mutta eihän tämä vielä rakennettu. Eikä rakenne valmiiksi tukkaan, eikä 1000-vuotisessa valtakunnassa, vaikka panisi 1 000 000 katepillaria tänne, niin valmista tulee vasta 1000-vuotisessa valtakunnassa täydellisesti. Mutta huomaa, miten helposti ihmisen mieli kääntyy pois tärkeimmästä, mitä Herra haluaa opettaa. He kysyvät valtakunnan asioita, kun Jeesus puhuu heille Pyhän Hengen saamisesta ja Pyhän Hengen täyteydestä. Näin helposti ihminen haluaa, tai ei nyt aina niin haluakaan, mutta se jollain tavalla vaan lipeää niin helposti sivuasioihin. Ja se tärkein asia, mistä Jeesus juuri haluaisi puhua, niin se vähän jää niin kuin taka-alalle. Tälläkö ajalla sinä rakennat jälleen Israelin valtakunnan? Jeesus sanoi aika painavasti heille. Ei ole teidän asianne tietää aikoja eikä hetkiä, jotka Isä oman valtansa voimalla on säätänyt. Ja sitten hän vielä palauttaa mielet tähän Pyhän Hengen asiaan ja sanoo, vaan kun Pyhä Henki tulee teihin, te saatte voiman. Ja minusta tuntuu, että Jeesus korotti silloin äänensä, kun hän sanoi nämä sanat. Sillä siinähän on koko evankeliumin ydin pelastuksen jälkeen.
vaan kun pyhä henki tulee teihin, niin te saatte voiman ja tulette olemaan minun todistajani Jerusalemissa, Juudeassa, Samariassa ja aina maan ääriin asti. Ja sitten Herra nousi ylös taivaaseen tämän jälkeen. Ja nyt nämä veljet muistivat, mitä Jeesus oli sanonut. Ja niin he läksivät öljyvuorelta sitten siihen saliin, missä he tavallisesti oleskelivat, yläsaliin. Ja nyt alkoi odotus, pyhän hengen täyteyden odotus. Hei, niitä alussa ehkä ei ollut 120 koolla heti, kun ne öljyvuorelta tulee. Mutta sitten sen 10 päivän aikana niitä kertyi kaikkiaan sinne, että sitten kun helluntaipäivä tulee ja tapahtumat alkaa tapahtua, niin silloin on koolla jo noin 120 ihmistä. Ne tulee sinne yläsaliin odottamaan pyhän hengen täyteyttä. Varmaan ensiksi se ensimmäinen päivä, niin kyllä se varmaan tuntui aika kuivan nahkialle. Se odottaminen siellä, ja Pietarikin siinä välillä puhuu tietysti, ja ehkä toisetkin siinä todistivat, mitä muistivat. Menee toinen ja kolmas ja neljäs ja viides ja kuudes päivä ja 7. päivä ja 8. päivä, 9. päivä menee, eikä mitään ole tapahtunut. Ja jos minä nyt oikein ymmärtäisin, niin minusta tuntuu, että kun 9. päivä oli jo kulumassa iltaan, niin näistä veljistä alkoi melko varmasti tuntua siltä, että mahdammako me olla oikein kunnolla uskossakaan. Joo. Omasta kokemuksestani voin sanoa, kun minä tulin tammikuussa uskoon 46, 26. päivä. Ja sitten minä sain tietää ja kuulla tästä pyhän hengen asiasta, niin minä aloin odottamaan sitä. Ja minä odotin, ja minä rukoilin, ja minä odotin. Mutta sitä vaan ei tullut. Päivä meni toisensa jälkeen ja viikko toisensa jälkeen, mutta sitä ei tullut. Ja minä odotin. Ja luin Raamatusta uudelleen ja uudelleen armolahjoista ja apostolien teoista. Ja minä odotin. Sitten joku uskovainen oli sanonut tällaisen sanan, että pyhän hengen kasteen voi saada missä vaan. No, minä olen semmoinen realisti, että minä niin kun ajattelen, että asia on näin niin kuin se sanotaan. Niin minä otin heti sen sitten kirjaimellisesti ja helposti vasta kääntynyt ottaakin uskovan sanat kirjaimellisesti. Niin minä ajattelin, että se voi tulla missä vaan. Ja muista, mulla oli siihen aikaan semmoinen pikkuinen firma ja joudun postissa usein käymään. Ja kun mä menin postiin, siellä matkalla pyörällä, ihan sodan jälkeen ollut muuta kuin polkupyörä. Niin polkupyörällä menin postiin ja rukoilin, Herra täytä minun pyhällä hengellä. Vaikka maallisilla asioilla liikuin, mutta minä rukoilin, että Herra täytä pyhällä hengellä. Sitten kun mä tulin postitoimistoon, se oli täynnä ihmisiä, se pieni konttori siinä, niin mä muistin sen veljen sanat heti, että se Herra voi täyttää missä vaan, niin mä sitä Herra ei nyt. Ja mä että kun ei nyt vaan tulisi tässä. Ja jännittyneenä seisoin ja odotin vuoroani luukulle, että kun ei vaan tulisi tässä, niin ajattelin, että mä oon hullu. No ei sunkaan se niin kaukana olekaan. No niin. Ja sitten kun minä olin asioinut ja menin ulos ja otin polkupyöräni siitä telineestä ja lähdin taas verstaalle päin, niin mä sanoin Herralta, että Herra, nyt se saisi tulla. Mutta ei vaan tullut. Ei vaan tullut. Hyvä oli, että ei tullut. Nimittäin minä poltin tupakkaa 3 kuukautta uskoon tuloni jälkeen. Minä en ollen, kun ei meillä ollut minkäänlaista opetusta siellä. Mehän elimme kuin pahnueessa porsaat. Me uskoon tulleet saarnaaja lähti Amerikkaan sen herätyksen jälkeen ja me jäimme sinne sitten vaan omine olone. Ja minä niitä rupesin hetken päästä opettamaan. Oi että! No niin. Ja kun minä siellä kotona rukoilinkin ja nousin ylös rukouksesta ja tuntui niin hyvälle ja istun sohvalle, niin minä pistin tupakaksi, kun oli niin mukava. Ja kun minä luin Raamattua ja löysin jonkun kohdan, joka oikein siunasi minua, ja panin Raamatun pois, niin sitten minä pistin palamaan ja oikein nautin siitä ja rauhan piiput veteli. Jos Herra olisi täyttänyt minut silloin pyhällä hengellä, katsos kun ihmismieli on niin kiero, turmeltunut, ei tietenkään te olette täydellisiä kaikki, mutta katsos kun minun härmästä, niin minulla on niin turmeltunut mieli ja meri ja luonto ja kaikki on ihan niin kuin sellaista pahkaa vaan puun kyljessä. Että minä olen heti taipuvainen kaikenlaiseen konnuuteen. Niin
jos Herra olisi näyttänyt minun pyhällä hengellä, niin on melko varmaa, että jos joku olisi minulle maininnut myöhemmin tästä myrkystä, niin voisin sanoa, että eihän se mikään synti ole, että minähän olen saanut henkikasteenkin. Ja minä olisin ottanut puolustukseksi tämän asian hyvin helposti. Ja se olisi voinut turmella sekä minun uskonelämäni että monen muun uskonelämän. Mutta Herrapa se ei antanut minulle, vaikka minä kuinka janosin, ennen kuin minun myrkyistä vapaa. Ja 3 kuukauden kuluttua tämä asia minulle selvisi, että eihän hyvänen aika, tämä on oikeaa hommaa poltella tällä tavalla, kun minä olen uskovainen. Ja minulla oli niin kauhea himo, kun minä olin sodassa ollut ja siellä kaiket väliajat polttanut tupakkaa, 2 Saimaa ja työmiesaskia vuorokaudessa. Siellä joskus tuli vedettyä hermosauhuja, niin kuin granaatit jytäs joka puolella, rapa lensi päälle, niin maistuisiko tupakka paremmalle kuin leipä. Niin sehän oli semmoinen himo kerrassaan, että sitäpä se ei ollutkaan helppo sitten vapautua, kun mä huomasin, että tämä ei sovi. Mutta minä tiesin keinon, millä vapaututaan. Minä tein päätöksen tällaisen, että Herra, vaikka minä kuolen, niin minä en polta. Ja minä lausuin itselleni kuoleman tuomion, ja en ole rikkonut sitä koskaan sen jälkeen. En leikilläkään. Ja siitä hetkestä katkes tämä asia. Ja minä olin vapaa. Sitten tuli heinäkuu. Oli konferenssi Helsingissä. Minä olin siellä. Kuuntelin, siellähän oli loistavia saarnamiehiä ulkoa ja sisältä tulleita. Mutta kun se konferenssi alkoi tulla loppupäähän, niin minusta alkoi tuntua, että hyvänä aika, minä en varmaan ole kunnolla uskossakaan. Kaikki rupesi tuntua niin kuivalle ja niin tyhjälle ja minä kaivelin itseäni ja ihmettelin, mikä minun on. Ja se oli ensimmäinen konferenssikin ja että kyllä on kuivat puhujakin valittu tänne konferenssiin. Eikö niillä parempia puhujia näillä helluntailaasilla ole, kun on noin kuivia puhujaakin. Ja yhdestäkin kokouksesta mä en mennyt ollenkaan messuhalliin. Mä lähdin kävelemään, menin sinne mäen rinteeseen, siellä istu väkiä siellä. Mä menin niiden ihmisten joukkoon sinne istuun, joku maallikko siellä jutteli sitten seisaltaan näille, kun toiset istu siinä. Niin mä tykkäsin, että tämä maallikko tässä on palavampi kuin nuo puhujat tuolla korkealla lavalla. Katsos, kun se oli vähän vapaampaa, ei hän oikein puhunut, hän vaan jutteli ja mä tykkään semmoista juttelusta. Ja no taas sitten sinne tuli Hokkanenkin ja näki, meitä on suuri joukko siellä mäellä kesken kokousta, niin tuli ja komensi ja sanoi, että eikö olisi hyvä mennä kokouksen aikana tuonne messuhalliin. Niin mä ajattelin, tuokin täällä komenteloi vielä meitä ison mahansa kanssa tässä. Tämä sen verran nyt oli kuitenkin nöyryyttä, että kun juhlien johtohenkilö nyt kehottaa noin, niin lähdinhän minä nyt sitten sinne kokoukseen. Mutta kun minä siellä istuin, niin tuntui siltä, että ei totisesti, minä en ole kunnolla uskossa. Minä olin niin tyhjä, niin tyhjä, niin tyhjä, niin tyhjä, kun ihminen voi tyhjä olla. Jos olisi joku sanonut minulle siellä penkissä, että kuule täällä konferenssissa sinut täytetään pyhällä hengellä, niin mä olisin, että kuule ala vetää. Äläkä viitti mulle höpöttää. Minä tiedän, mitä mulla täällä on, että mä oon niin tyhjä ja kuiva kuin vanha kinnas jostakin aidan seipäässä. Jäljestäpäinhän mä silloin ymmärtänyt näitä asioita. Jäljestäpäin mä oon tajunnut, että tämä oli niin tuki tarpeellista minulle. Herra tyhjensi kerta kaikkiaan minut kaikesta sisäisistä tunteistani ja luuloistani ja uskostani ja väkevyydestäni ja voimastani. Herra tyhjensi niin, että minä tajusin, että minulla ei ole mitään. Eikä tunteita ei varmasti ei ollut muuta kuin joskus melkein tuntui niin kuin olisi pienen tervaryypyn ottanut. Se oli niin outo tyhjyyden tunne täällä sisällä. Mutta ennen kuin tuo konferenssi oli lopussa, yhtenä iltapäivänä siellä koululla, kun menin sinne odottamaan Pyhän Hengen täyteen, että minä 2 yötä olin siellä koululla rukouskokouksessa auringon nousuun asti, enkä saanut. Ja minä totisesti rakastin Herraa. Minä rakastin niin Herraa, että minä en tänä päivänä uskaltaisi rukoilla sellaista rukousta, kun mä siellä rukoilin. Kyllä sitä vastakääntynyt on innokas. Siellä oli yksi sokia mies siellä koululla koko yön. Ja siellähän oli meitä rukoilemassa siinä 250-300 ihmistä koko yön aamuun asti. Ja ne rukoili sille sokialle näkyä siellä, niitä oli ainakin 20-30 siellä ympärillä. Ja eihän sitä näkyä tullut. No minäkin menin sinne joukkoon katsomaan, mitä täällä nämä hartaasti rukoillaan, no sokialle näkyä. No siihen minä yhdyin, sehän heti siihen hommaan. Ja minäkin rupesin rukoilemaan. Mutta ei tullut näkyä. Ja minä itkinkin siinä ja rukoilin, että miksi et sä nyt Jumala voi näkyä tuolle miehelle antaa.
Ja sitten mä erkkani siitä joukosta ja menin yksekseni sinne ikkunan luokse. Ja mä sanoin Jumalta, kuule, Jeesus, kun mulla on kaksi silmää ja mä näen molemmilla, että sokia ei näe mitään, niin jos et sä muuten voi antaa näkyä tolle sokialle, niin ota multa toinen silmä ja anna tolle. Mä pärjään yhdelläkin, niin meillä on molemmilla yksi. Kyllä varmaan Herra taivaassa nauroi minulle. Mutta varmaan Herra huomasi, että minä olen vilpitön, että minä tarkoitin sitä, se olisi heti saanut lähteä siitä paikasta näin. Mutta henkikastetta vaan ei ollut vielä tullut, siinäkään vaiheessa. Mutta sitten, yksi iltapäivä, mä läksin sinne koululle. Toiset pohjanmaalaiset lähti eläintarhaan Korkiasaareen, siinä oli sellainen väliaika. Ja ne pyytti muakin siinä messuhallin ovella, että lähde nyt, siellä on karhuja ja kaikkia vaikka mitä. Ja se saarnaajakin siinä sanoi, että lähde nyt, lähet Korkiasaare. Mä seison siinä ja mietin, että olisahan se jännä nähdä, kun maalaispoika kun oli. Mutta mä ajattelin sitä henkikastetta. Ja mä en sanonut niille, mitä mä ajattelin. Mä sanoin, että en mä tuu. Mutta en mä viittinyt sanoa, mihin mä menin. Ja heti kun ne läksi siitä se porukka, niin silloin minä läksin sinne koululle yksikseni taapertaan. Siellä oli kymmenkunta henkilöä koolla. Minä menin ja polvistuin siellä seinän vieressä. Ja oi Herran rakas, minä haluan sen pyhän hengen. Täytä Jeesus minut pyhällä hengellä. Mä sanoin ja muistan, mutta niitä tuli niin monesta suunnasta, että kyllä joku näistä kohdalle on sattunut, mitä mä tässä nyt sanon. Ja siinä kun minä janosin ja minä ikävöin ja minä janosin, niin kuin tuo kuiva erämaa janoa vettä tuolla, niin minä janoamalla janosin. Ja yksi, kaksi siinä, sellainen suloinen, taivaallinen, käsittämätön, lämmin, rakkaudellinen virta tulvi minun olemukseni läpi ja täytti minun sisäisen maailmani. Sitä ei voi kertoa, sitä täytyy elää. Ja täältä sisältä alkoi pulppuamaan kiitos ja ylistys Jeesukselle Kristukselle. Ja minusta tuntui, että nyt en enää palvo ja kiitä minä Herraa, vaan täällä on nyt jotakin, joka ylistää Herraa. Ja kun minä siinä ylistin Herraa, niin yksi, kaksi, minä aloin puhua uusilla kielillä. Sujuvasti, rauhallisesti puhuin uusilla kielillä. Ja niin suloiset, lämpimät aallot rohkaudessa pyyhki minun sieluni läpi. Mut sit tuli piru. Se on sitten lähellä aina siellä, missä Herra toimii. Piru tuli heti siihen ja sanoi, kun minä olin kuullut joltakin muotojumaliselta, että voi saada väärän hengenkin. Kyllä ne muotojumaliset, kyllä ne tekee niin paljon hallaa, että taivas kerran paljastaa niiden muotojumalisten touhun, mitä ne on touhannut täällä maan päällä aikansa kuluksi. Joku muotojumalinen oli pelotellut, että sitä voi saada väärän hengen, mutta ei sitä pidä niin odotella henkikastetta. Ja heti tuli piru siihen mukaan ja sanoi, sehän sanoi niin se kristitty, että voi saada väärä hengen. Silloin minä säikähdin. Kun minä olen realisti, niin minä olen realisti. Ei mitään väärää, minä en kyllä ota vastaan. Ja mä nousin sitä ylös. Mä ajattelin, mä lähden pois täältä, jos kerran täällä voi vaikka väärää saada. Ja lähdin sinne jo ovelle. Mutta kun se oli täällä niin hyvä olla. Se oli niin suloissa. Ja minä olin ikinä elämässä nyt kokenut, enkä tiennyt, enkä nähnyt tuntakaan sellaista suloisuudesta, mikä minulla oli täällä. Niin en minä voinutkaan lähteä sieltä koululta pois. Minä käännyin siitä oviaukosta takaisin sinne suureen saliin ja meni toiselle puolelle huonetta. Ajattelin, että mä täällä palvo Herraa. Ja heti kun olen polvilla, niin minä alan ylistää uusin kieli Herraa. Silloin mä nousin heti ylös. Mä lähden pois. Ettei vaan tuu väärää. Ja niin minä menin sinne messuhalliin takaisin. Meni iltakokous ohi. Oli loppu. Minä tapasin yhden eestiläisen saarnaajan Udnerin. Minä sanoin hänelle, että kuule, etkö tulisi tuonne koululle rukoilemaan, että minäkin saisin sen pyhän hengen kastia. Hän sanoi, Johanne toki. Menimme. Ja kun minä polvistuin siinä penkin vieressä, kun polvilleni vain pääsin, niin silloin se suloisuus täytti minun sisimpäni ja jälleen aloin heti ylistää Herraa uusin kielin. Se vaan tulvi itsestään täällä. Udneri sanoi, että sinähän olet saanut sen pyhän hengen kasteen jo. Ja silloin minä vapauduin siitä väärän pelosta, että ai tämä on sittenkin sitä, ja kun minä vedin pellit auki. Ja minä annoin pauhata kerta kaikkiaan, ja minä ylistin Herraa aamuun asti, melkein auringon nousuun asti. Ja mutta minä janosin,
Minä ikävöin. Minä odotin sitä. Ja silloin, kun minä olin kaikkein tyhjin, kaikkein avuttomin, kaikkein tunteettomin sisäisesti, silloin Herra näki hyväksi lahjoittaa minulle tuon voiman. Ja ellei minä olisi kokenut tuota Pyhän Hengen täyteyttä silloin heinäkuussa, niin minustahan ei koskaan olisi tullut saarnamiestä. Se on aivan varma asia. Minä olisi koskaan lähtenyt evankeliumin työhön, eikä minusta olisi ollut. Minulla ei ollut mitään edellytyksiä. Oppimaton paimenpoika ja renkipoika Härmästä, ja sitten kun mieheksi tulla, niin sitten sotahommissa ja sieltä pois. Ei mulla ollut mitään edellytyksiä. Ei mulla ollut puhelahajoja, ei mitään. Ja sitten mä olin kaiken lisäksi niin ujokin vielä, että jos joku ihminen sattui mennä peilin ohi samanaikaisesti, kun minä olin siinä lähellä, niin minä lähdin heti kävelemään, että minä nyt näin ruma mies on samanaikaisesti peilin edessä, kun tuossa joku toi. Ja jos oli joukkoa ympärillä, niin kyllä varmasti minä olin hiljaa. Minä en ilmaissu, että minäkin tässä olen, jos ei se nyt jotenkin muuten siinä tullut. Minä olin nuoruudessani niin ujokin. Jos joku olisi sanonut, että susta tulee saarnamies, että sinä puhut sadoille tuhansille ihmisille maailmassa vielä. Voi olta, voi kuule. Tiedätkö, kuule, mistä on nyt tie ulos? Niin. Te viitti tehdä pilkkaa musta, että kyllä tässä nyt on muutenkin tarkenemista tässä elämässä. Minulla ei ole mitään edellytyksiä, ei minkäänlaisia edellytyksiä. Ratkaisu siihen, että minusta tuli evankelista jonkinlainen, niin on siinä, että toteutui tämä apostolien tekojen 1:8. Vaan kun Pyhä Henki tulee teihin, niin te saatte voiman ja tulette olemaan minun todistajani. Siinä on ratkaisu minun elämääni tuossa jakeessa. Ja 11 kuukautta uskoon tuloni jälkeen. Minä ostin Syväojan kaupasta, Lapuan kirjakaupasta ostin salkun. Raamatun minä olin hankkinut jo paljon aikaisemmin. Ja löin sen salkkuuni. Kun tulon jälkeen minä lähdin saarnamatkalle ja sillä tiellä minä olen tänä päivänä. Ja siitä on kulunut pitkään jo aikaa. Ensimmäistä vuonna 1947 uuden vuoden päivänä minä lähdin saarnareissulle ja sillä tiellä minä olen. Nyt minä en tiedä, olisiko mulla semmoista uskoa, että mä nyt uskaltaisin lähteä 11 kuukauden jälkeen, tuskinpa. Mutta tässä oli ratkaisu. Tässä on ollut minun apuni näiden vuosikymmenien aikana. Vaan kun Pyhä Henki tulee teihin, niin te saatte voiman ja tulette olemaan minun todistajani. Minä voin käsittää, että miksi ei jokainen, joka tunnustautuu kristityksi, miksi hän ei lue tätä jaetta ja ota sitä todesta niin kuin se on kirjoitettu. Ja mene Herransa eteen ja vaikka 5 vuotta seisoo Herransa edessä ja sanoo, Herra, minä tottelen sinun sanaasi. Minä en lähde sinun työhösi ennen kuin sinä puet minut voimalla. Minä en todista sinusta enkä saarnaa sinusta ennen kuin sinä puet minut voimalla. Ja seisoo Herransa edessä siksi, kunnes Herra näkee hyväksi antaa Pyhän Henkensä suloisen voiman täyttää tuo janoinen ihminen. Ja se on Raamatun lupaus. Helluntaiherätystähän menneinä vuosikymmeninä paljon moitittiin juuri tästä Pyhän Hengen asiasta. Nythän tilanne on muuttunut ainakin meillä Suomessa valtavasti ja muuallakin maailmassa monissa osissa. Mutta se ei ole jonkun herätysliikkeen yksityisoikeus ja monopoli, vaan tämä kuuluu jokaiselle uudesti syntyneelle ihmisille kaikkina vuosisatoina kaikkialla maailmassa kuuluu tämä Raamatun lupaus. Vaan kun Pyhä Henki tulee teihin, niin te saatte voiman. Saatte voiman. Minäpäs kerron, miten Pyhä Henki voi muuttaa. Muistuu nyt yhtäkkiä mieleen yksi tapaus. Miten Pyhä Henki voi muuttaa ihmisen vielä vanhanakin. Nuorempihan muuttuu herkästi, paljon herkemmin ja nopeammin. Mutta jos on jo vähän vanhempi, älä käy loukkaantukoon, mutta jos vaan on jo vähän vanhemman puoleinen kristitty ja noin niin kuin luulee jo vähän niin kuin tietävänsä enempi kuin toiset. Ja on jo vähän vuosia tuolla takana päin, niin sitä helposti sitten sanot, että kyllä minä nämä asiat tiedän. 30 vuotta tässä on vaellut, kyllä minä nämä tiedän. Herran on joskus melko vaikea muuttaa tällaista ihmistä. Ja uskokaa nyt minua, on niin vähän saarnaajia täällä nyt, että tiistai-iltana mulla on vähintään 250 pastoria Frankfurtissa, mutta täällä ei ole nyt kuin 18-19, niin näille mä pärjään, vaikka tulisi vaikka kimppuunkin. Mutta uskokaapas minua.
saarnamiehen, vanhan saarnamiehen ja vanhan papin ja vanhan rovastin on kaikkein vaikein kokia oikein todellinen uudistus sisäisesti. Uskotko sen? Minä tiedän noissa rukousjonoissa, kun siinä nyt on ihmisiä ollut, sitä määrää ei tiedä, mitä siinä on mennyt tämän 3,5 vuoden aikana. Niin sehän on valtava luku, kun saattaa yhtenä iltana olla jopa 1000 ihmistä joskus noissa isommissa kokouksissa. Niin mua melkein pelottaa aina silloin, kun tulee pappi tai saarnamies. Kun sieltä tulee syntinen ihminen, se tulee itkien niin kuin tässäkin 2 iltana, että mä oon ensiksi pyyhkinyt kuivaksi noin tuossa ennen kuin mä oon ruvennut keskustelemaan kanssa. Niin ei ole epäilystäkään, etteikö Herra ilmesty, kun tulee syntinen omassa heikkoudessaan ja huonouden tunnossa. Varmasti Herra ilmestyy. Mutta sitten kun saattaa tulla sellainen, joka on pidempään ollut jo evankeliumin työssä, niin ei tahdo tapahtua mitään. Ei tahdo tapahtua mitään. Se on surullinen asia. Älkää nyt loukkaantuko, mutta tämä vaan on, tämä on. Ja me olemme miettineet, että mistä tämä johtuu. Ja minä olen tullut tähän tulokseen, että se todennäköisesti voi johtua siitä, kun on aina oppinut toisiaan neuvomaan, ohjaamaan, neuvomaan, ohjaamaan, neuvomaan, ohjaamaan, neuvomaan. Niin siinä jollain tavalla aivan huomaamatta on kasvanut jollain tavalla siihen, että tässä nyt osataan neuvoa ja tiedetään yhtä ja toista asiaa. Ja ei ole enää sitä sisäistä janoa ja kaipuuta ja ikävää, että minä tarvitsen kuulevan Herran uudella tavalla ja sellaisella tavalla, että hän muuttaa minun elämäni. No nyt minä kerron sen asian. Ja se olkoon nyt rohkaisuna jokaiselle meille. Saarnamiehiähän täällä, minähän olenkin vanhin, että tästä asiasta minun nyt passaa sanoa. No niin, minä olin tuolla Argentiinassa, Bahia Blancan kaupungissa. Siellä oli kokous sarja siellä stadionilla. Päivisin oli niille työntekijöille, niitä oli siellä yli 200 päivisin siinä päiväkokouksessa. Ja sitten illat oli torstaista pyhäiltaan siellä stadionilla ne kokoukset. No niin. Ihmiset tuli esille siellä niin kuin Suomessakin aivan samalla tavalla. Jonot tulivat. Ihmiset halusivat pelastua, täyttyä pyhällä hengellä. Ja ne täytty, niitä makasi siellä stadionin lattialla. Se oli katettu stadion, että se oli siitä omituinen. Niitä makasi siellä pitkin lattia ja ylisti Herraa. Tämä ei tarkoita sitä, että ihmisen täytyy kaatua tähän, sitten täytyy pyhällä hengellä. Mutta siellä nyt vaan kävi näin. No niin. Siellä oli eräs saarnaaja, jonka ikä oli 71 vuotta. En mä sitä silloin tiennyt, mä kaikki on jäljestäpäin saanut sitten sieltä kuulla. Niin hän seuraili kaikkia sitä, mitä tapahtui. Hän oli ollut saarnaajana 45 vuotta. Hän oli saanut lisän nimen tämän virkansa aikana. Ja tämä ruotsalainen lähetyssaarnaaja, joka minulle kirjoitti, niin sanoi, että hänellä oli sellainen lisänimi kuin Torpredikant, siis kuiva saarnaaja. Se on huono lisänimi saarnamiehelle, kuiva saarnaaja. Voi hyvä Jumala, armahda meitä tuon uunon kanssa. Jos meistä ruvetaan sanomaan, että on kuiva saarnaaja seurakunnassa, kun kysyy joku lammas, että kuka sitten tulee teille puhumaan? No meille tulee nyt ensi pyhä aikana se kuiva saarnaaja. Niin on se aika ikävä maininta. Hei, jos se vielä sattuu olla kaiken lisäksi helluntailainen, ja sitten sanotaan, että kuiva saarnaaja, niin voi hyvänen aika, on sekin lisänimi. No niin, tämä oli saanut 45 vuoden aikana tällaisen lisänimen tämä nyt 71-vuotias. Kun hän seurasi kaikkia, ja hän näki, miten silmän räpäyksellisesti syntiset pelastuu. Ja hän seurasi, miten äkkiä ihmiset täyttyivät pyhällä hengellä, kun listaa uusin kielin. Ja hän näki, kun ihmiset todistivat parantuneensa, ja hän seurasi kaikkia tätä, että mikä ihmeen salaisuus tässä on. Ja minä muistan, kun hän tuli esille, kun hän vähän poikkesi näistä toisista. Hän oli hyvin lyhyt ja hyvin leveä hartiainen, semmoinen niin kuin raskaan sarjan painija. Tuli siihen, minä kysyin, mitä sinä odotat Jeesukselta? Hän siinä sanamuotoa muistaa, mutta ilmaisee siinä sitten oikein syvän sisäisen surun vallassa janonsa ja kaipauksensa kohdata Jeesus uudelleen ja täyttyä pyhällä hengellä. Sitten minä siunasin häntä ja silloin Jumalan henki
joka jo lepäsi hänen päällänsä, tunkeutui hänen sisäiseen maailmaansa ja valtasi hänet. Hän tipahti siihen lattialle ja jäi siihen, minä en tiedä kuinka kauan siinä oli. Ja siinä ylisti ja palvoi Jeesusta uusin kielin. Tämä kokoussarja päättyi. Hän oli ihan siellä eteläkärjessä Argentiinassa, oikein jumalattomassa rähjäkaupungissa, jossa oli vain sluumikortteleita ja kapakka kapakan jälkeä. Hän meni sinne ja hän alkoi saarnaamaan, nyt 71-vuotias mies, alkoi saarnaamaan uudelleen. Ja mikäs oli seuraus? Kun hän Jumalan tulessa ja Jumalan voimassa alkoi siellä saarnaamaan pyhässä hengessä, niin ihmisiä alkoi kerääntymään hänen ympärille ja kuuntelemaan, että mitäs tällä miehellä on sanomista, joka tämmöisessä tulessa on. Ja syntiset alkoi pelastua, juopot alkoi pelastua, sairaat alkoi parantua, ja sitä mukaan tuli uskoa, monet täytty pyhällä hengellä. Ja kun hän jonkun aikaa, muutaman kuukauden siellä saarnassa tässä uudessa voitelussa, niin tuolla ruotsalainen lähetyssaarnaaja kertoi, että nyt niitä katuja, joita sanottiin sluumikortteleiksi, nyt niitä sanotaan hallelujakaduiksi. Ja kirjoitti, että ainoat, jotka meille nyt on vihaisia täällä, niin on ne kapakan omistajat, kun ei ole asiakkaita. Joo, kun ne kulkee kaduilla ja ylistää Herraa ja todistaa Herrasta ja menee kokouksiin ja voittaa syntisiä Jeesukselle. Ajattele, kuule, mitä apostolien teot 1 ja 8 voi saada aikaan, kun ensin yksi ainut mies kokee Jumalan voiman, kokee Jumalan voitelun, että se on todellisuutta ja yhtä pitävää Raamatun totuuden kanssa. Ja kun hän alkaa sitten toimia, niin ajattele, se voi vaikuttaa satojen ja tuhansien ihmisten elämään sen jälkeen. Sen jälkeen. Jos sinä haluat olla Jumalan käytössä, niin Raamatun totuus ei ole muuttunut eikä tule muuttumaan. Se pysyy sinä, missä tässä peruskalliossa on nämä tekstit lyöty. Vaan kun Pyhä Henki tulee teihin, niin te saatte voiman. Jumalan kiitos. Olisiko teillä mitään sitä vastaan, jos Jumala toimisi tänään niin kuin 2000 vuotta sitten tuossa puolen kilometrin päässä? Alkaisiko pelottaa? Nimittäin siellä tapahtui muutamia ihmeitä helluntaipäivänä. Ensiksi siellä kävi kuin väkevä tuulispää ja täytti koko huoneen, jossa he istuivat. Mitähän ne Suomessa sanois, kun messuhallissa alkaa tuulla kesken kokouksen? Kun ne nyt on jo kauhussaan, kun ihmiset vaan klipsahtaa polvilleen Jumalan voimasta. Ja, niin entä jos siellä alkaisi tuulispää käydä ja vahtimestari vaan pani sovia kiinni ja päävahtimestari sanoi, että katsokaa nyt, että vahtimestari, onko kaikki ovet kiinni, täällä tuulee. Kävi kuin väkevä tuulispää. Jumala voi toimia aivan toisin kuin ihmiset ajattelee. Eikä hän kysy lupaa ollenkaan. Jumala kysyi, että saako lähettää tuulispää sinne yläsaliin nyt. Herra vain lähetti tuulispään! Ja se oli varmasti lämpöisen tuntunen tuulispää. Halleluja. Kävi niin kuin väkevä tuulispää ja täytti koko huoneen, jossa he istuivat. Huomaa, istuivat. Miksi ei sanota, että ne oli polvillaan? Istuivat. Minä en voi tulla muuhun tulokseen kuin siihen, että ne oli sen 10 vuorokauden aikana jo niin kuluttanut itsensä loppuun ja väsyneet, että ne istuivat. Joku varmaan sanoi, ei tästä tule mitään. Mua janottaa. Toinen on, mun on nälkä. Voi kun sä tietäisi, kuinka mua väsyttää. Miten kukin istuu? Tuo kun ajattelee, niin 10 vuorokautta odottelee, niin kyllä siinä melkein väsy tulee. Ne istuivat. Ja toisekseen, että tämä on mainittu tällainen sana tässä, että he istuivat, eihän se sattumaa. Ei, tämän olisi voinut kirjoittaa ilman tätä mainintaa, yhtä hyvin se olisi voinut kirjoittaa. Että he istuivat. Niin siinä on varmaan jonkinlainen opetus meille, että Pyhä Henki on täydellinen lahja, jonka eteen ihmisen itsensä ansaitakseen sen ei tarvitse tehdä mitään. Ei olla edes polvillaan. Vaan sydän on avoin, lepo Kristuksessa Jeesuksessa, synnit on annettu anteeksi. Ja Pyhä Henki tulee täydellisenä lahjana avuttomalle ihmiselle. He istuivat.
Sitten tapahtui toinen ihme. He näkivät ikään kuin tulisia kieliä jakaantuvan heidän itsen kunkin päälle. Siellä olisi pitänyt olla näitä lehtimiehiä, kameroine ja TV-masinoine. Kun tuli se kielet tuli, niin siellä olisi ollut aihetta kuvat, kun liekkejä alkaa huoneessa tulla. Eikä ollut edes tupakkamiehiä siellä enää kyllä. Ne olivat varmaan, jos oli kessoja polttaneet ennen nuoruudessaan, niin ei niitä varmaan siellä enää ollut. Ei siellä tultakaan ollut. Se oli Jumalan ihme, kun tuli se kielet jakaantui itse kunkin päälle. Ja ne nähti. Ja kolmas ihme. Alkoivat puhua uusilla kielillä sen mukaan, kun Herra heille, henki heille puhuttavaksi antoi. Se ihmettä oli. Yksi, kaksi. Tämä juutalaisten joukko siellä alkaa ylistämään Herraa uusin kielin. Uusin kielin. Uusin kielin. Siinä on kielinikkareille selostamista. Kas kun ei yleisradiossa, kun sieltä tulee niitä kielituntia jatkuvasti, joka viikko eri kieliä opetetaan, niin se on kumma, ettei kukaan ole pannut minkäänlaista kysymystä, vaikka komppa mielessä tästä asiasta. Se on ihme, ettei ne ole tätä hoksannut. Kun se niin kovan työn takana on se kielillä, kielten opettaminen ja oppiminen, se on vaikeeta. Nämä ystävät yläsalissa täyttyivät pyhällä hengellä ja alkoivat pyhän hengen vaikutuksesta puhua uusilla kielillä. Jopa siellä joukossa oli sellaisia kieliä, että Jerusalemin juhlilla silloin olevat ihmiset, ainakin 16 eri kieliryhmästä, ymmärsivät näitä kieliä. Se ei ollut mitään sekamelskaa, vaan se oli aivan selvää, kaunista, puhdasta, ymmärrettävää kieltä. Herrahan ei tarkoittanut suinkaan sitä, että sitten ruvetaan kielillä saarnaamaan, koska Paavalihan se jyrkästi sanoi, että eihän sitä kukaan ymmärrä. Mutta näyttää olevan apostolien teoissa, kun ihminen täyttyy pyhällä hengellä ja tulella, ja Jumalan henki valtaa hänen sisäisen maailmansa, niin pyhä henki antaa lahjaksi armolahjan ylistää Herraa uusin kielin. Ja sillä on valtava merkitys apostoli Paavalin opetuksen mukaan. Erikoisesti kaksi. Kielillä puhuja rakentaa itseään. Rakentaa itseään. Manx kirjoitti kerran. Häneltähän monta kertaa hänen voimansa päivien aikana tiedusteltiin salaisuutta siihen, että ihmiset sankoi joukoin häntä kuunteli Suomessa, Ruotsissa ja Amerikassa. Että miten se on mahdollista. Ja sitten ne ihmetteli, kun hänen sanomansa on niin tavattoman yksinkertaista Manxin sanoma. Sen voi jokainen ymmärtää. Mutta kun se oli niin mehevää, se oli niin lämmintä, se oli niin tuoretta se, mitä hän toi esille. Ja se ihmetetti toisiaan sitten, että missä siinä on se tuoreus, kun tämä on niin yksinkertaista tämä sanoma. Mutta siinä on se tuoreus, että se menee ihmisiin. Hän kirjoitti, minä itse luin, että tavallisesti noin ennen kokouksen alkua minä Herran edessä yksikseni puhun noin puoli tuntia kielillä. Siis käytti sitä hyväkseen, mitä Paavali opetti. Kielillä puhuja rakentaa itseään. Ja onhan selvä, jos oma elämä on rakentunut lämmin, rakkaudellinen, mehukas, tuore, niin sehän on selvä asia, että sitten kun alkaa todistamaan, sehän heijastuu sieltä ulos. Ilman muuta, eihän se ole epäilystäkään. Mutta Herra ei ole tarkoittanut, että se olisi vain koskisi saarnamiehiä, vaan jokaista uudesti syntynyttä Jumalan lasta koskee tämä Raamatun lupaus. Ja toinen asia, puhu salaisuuksia hengessä Jumalalle. Ei häntä näet kukaan ymmärrä. Tietysti sitten, jos on kielellä selittämisen armolahja, mutta muuten. Ei kukaan ymmärrä. Puhu salaisuuksia hengessä Jumalalle. Ajattele, mikä suuri armo ja lahja puhua Jumalan kanssa salaisuuksia pyhässä hengessä. Se on semmoinen pikalinja, kuule, että kun vaan tämän linjan pistä päälle, niin kuule, heti perillä. Eikä varmaan vihollisen patterit häiritse ja asemat sitä lähetystä. Se menee valtaistuimelle asti, koska sieltähän tämä lahjakin on tullut pyhässä hengessä. No niin, aikahan ei tietysti salli kertoa kaikkia, siinähän menisi varmaan monta päivää, mitä liittyy siihen, kun Jeesus täyttää odottavan pyhällä hengellä ja tulella. Mutta nyt me olemme tässä tänään ja Jerusalemissa, tässä maailman kuuluisimmassa kaupungissa.
Ja tämä tulee vielä kuuluisammaksi tulevaisuudessa jo meidän sukupolven aikana. Ja sitten 1000-vuotisessa valtakunnassa, niin silloin vielä kuuluisammaksi. Me olemme nyt tässä vanhassa rähjäisessä Jerusalemissa. Onhan tuolla uuttakin. Jeesus Kristus on sama kaikkialla, missä 2 tai 3 on koolla hänen nimessään. Siellä hän on heidän keskellään. Miten? Pyhässä hengessä. Hänhän itse istuu valtaistuimen oikealla puolella, niin hän Raamattu opettaa monessa kohdassa. Mutta hänhän lupasi, minä lähetän toisen puolustajan olemaan teidän kanssanne. Hän on luvannut Pyhän Hengen, joka on meidän kanssamme, meidän keskellämme, apostolien tekojen mukaan, myöskin meidän yllämme, ja Johanneksen evankeliumin mukaan, myöskin meidän sisimmässämme, ja roomalaiskirjeen opetuksen mukaan. Niillä, jotka ovat uudesti syntyneet, niillähän on jo lapseuden henki, ovat Jumalan lapsia. Mutta jos he ovat täyttyneet Pyhällä Hengellä, niin Pyhä Henki asuu jo heissä ja heidän yllään. Nyt me olemme täällä vastaanottaaksemme Pyhän Hengen täyteyden. Täällä 2 iltana, kun ystäviä täällä ollut, niin yksi ja toinen muutaman 10 sekunnin sisällä ovat täyttyneet Pyhällä Hengellä, alkaneet ylistämään Herraa. Nyt se on sinun vuorosi. Minä 2:lle eilen sanoin, että jos et nyt huomenna 12 mennessä ole täyttynyt Pyhällä Hengellä, kun tästä läksi, niin tule huomenna uudestaan. Niin katsotaan, mitä Herra sulle sitten tekee. No niin, sen me pian näemme. Nyt me ylistämme tässä yhdessä Herraa, jos jonkun täytyy lähteä pois, kun ei tiedä, kellä on kullakin kiire mihinkin suuntaan. Mutta me ylistämme nyt Herraa. Erikoisesti Pyhän Hengen täyteydestä, eikö niin? Salli minun kysyä nyt, kuinka moni tästä joukosta on tajunnut vähänkään tätä minun vajavaista puhettani ja janoaa Pyhän Hengen täyteyttä? Onko täällä joukossa sellaisia, jotka janoaa Pyhän Hengen täyteyttä, niin nostapa käsi ylös. Onhan täällä, Jumalalle kiitos. Ja Raamattu lupaa sen, se on lupaus. Ja minä sanon sulle yhden asian, että sinä voit ottaa tämän ihmeellisen jumaluuden 3. persoonan vastaan. Sinä olet varmasti jo rukoillut. Herra, täytä minut Pyhällä Hengellä. Jos sinä olet vähänkin kauemmin ollut uskossa, niin varmaan sinä olet jo pyytänyt sitä monta kertaa. Uskon nyt, että Jumala, joka on luonut tämän korvan, että hän on kuullut myöskin sinun rukouksesi. Luota nyt siihen, että Jumala on kuullut sen pyynnön, minkä sinä olet hänelle lähettänyt. Äläkä tänä päivänä rukoile ollenkaan, että Herra täytä minut Pyhällä Hengellä. Vaan käännä nyt ja sano, kiitos Jeesus, että sinä olet kuullut minun rukoukseni. Kiitos Jeesus, että sinä täytät minut Pyhällä Hengellä ja tulella. Ja alat kiittämään Pyhästä Hengestä. Se on oleva sinun omaisuuttasi, koska se kuuluu sinulle. Ja niin Jumalan voima täyttää sinun sisimpäsi tuo lämpö ja rakkaus ja elämä. Ja sitten sinä alat uusin kielin ylistämään Herraa. Vielä sanon opetukseksi. Jotkut, jotka tulee rukousjonoon, mä kysyn, mitä sä odotat Jeesukselta? Mä haluaisin puhua kielillä. Se on aloitus väärästä päästä. Voima tulee ensiksi. Kielillä puhuminen ei voi tulla ensiksi. Vaan voima tulee ensiksi. Pyhän Hengen persona tulee ensinnä. Ja sitten Pyhä Henki antaa niin kuin itse tahtoo. Älä ensisijassa odota kielillä puhumista, vaan odota Pyhän Hengen persoonaa ja kiitä Jeesusta Pyhästä Hengestä. Ja kun tämä siunattu voima on tullut, hän antaa sinulle sitten armolaajan ylistää Herraa uusin kielin. Muista tämä asia. Pyhä Henki ilman muuta lahjoittaa sinulle sitten kielillä puhumisen armolahjan. Raamatussa paljon muitakin armolahjoja, mutta apostolien tekoja kun me luemme, niin me näemme, että sitä mukaan kun ihmiset tuli uskoon, niin ne täytty Pyhällä Hengellä ja ne puhuvat uusilla kielillä. Että se näyttää olevan lahja, jonka Jumala antaa noin nopeasti ja luottaa noin niin kuin uskovaiseen, että tämän lahjan voi niin kuin ensimmäisenä antaa. Siellä on monia semmoisia armolahjoja, että Jumala ei vastakääntyneelle voi antaa, vaikka rukoilisi itsensä kuoliaaksi.
Esimerkiksi voimatekojen lahjaa ei Jumala tule koskaan antamaan ihmiselle, joka on ollut kuukauden pari uskossa. Siitä saat olla niin varma kuin minä tässä seison. Ja jos minä puhun väärin, niin tuomitkoot Jumala minun, mutta ei sinua. Mutta jos vasta kääntynyt saisi voimatekojen lahjaa, ei menisi kuin 2 viikkoa, niin hän olisi niin pitkälti männikössä, että rominaa kävisi ja veisi monta muuta mennessään. On määrättyjä armolahjoja, joihin täytyy kärsimysten ja tuskien tulessa Jumalan koulussa kypsyä ja kasvaa, että Jumala voi luottaa, että me pilaa Jumalan asiaa ja Jumalan työtä ja häpäisi Jeesuksen nimiä ennen kuin hän voi antaa armolahjan. Mutta näkyy olevan joitakin, jotka Herra uskaltaa antaa heti. Ja se on kielen puhumisen lahja ja usein myöskin selittämisen lahja. Ja apostolien tekojen 19. luvussa Jumala uskoi joillekin heti profetoimisenkin lahjan. Minä en olisi uskaltanut antaa, jos olisin ollut Jumala. Mutta Jumala näkyy olevan luottavan enemmän ihmisiin kuin minä. Jumala antoi Efesossa profetoimisen lahja heti näille, kun ne sai pyhäinen lahjan. No niin, antakoon Herra niin kuin hän tahtoo. Hänen ei tarvitse meiltä kysyä mitään. Me vain kyselemme, mutta hän ei. Sinä nyt kiitä pyhäinen lahjasta. Aivan vapaasti. Älä jännitä yhtään, eikä purista mitään itsestäsi, eihän sinusta mitään tule, vaan sinä aivan vapaasti ajattelet Jeesusta ja kiität Pyhän Hengen lahjasta. Ja se voima voi täyttää sinut. Ja sinä totisesti menet uutena miehenä ja naisena Suomeen ja Ruotsiin. Halleluja! Sillä ei kukaan ole enää samanlainen sen jälkeen, kun hän on täyttynyt Pyhällä Hengellä. Ei voi olla samanlainen kuin ennen. Se on mahdottomuus. Kaikki muuttuu. Rukous, elämä, ylistys, palvonta, toiminta, laulut, kaikki muuttuu, kun Jeesus täyttää Pyhällä Hengellä ja tulella. Siihen tulee semmoinen lämpö, semmoinen hekku, kun Herra täyttää Pyhällä Hengellä ja tulella. Ja näinhän se täytyykin olla, että Pyhä Henki muuttaa meidät. Sitä vartenhan se tulee. Nyt me nousimme ylös ja palvomme Herraa yhdessä. Minä en kysele mitään enää, minä jo kysyin. Sinä ja Herra saatte nyt selvitellä eteenpäin asioita niin päin kuin haluatte. Mutta ylistän nyt Pyhän Hengen lahjasta. Halleluja. Kyllä tässä kirkossa saa Herraa ylistää. Onhan tuolla joissakin vinkkeleissä kuulemma modernia tanssiakin opetetaan, niin eihän ne tule meiltä uskovilta kysymään, että miten me saamme täällä haitaria tai mitä peliä ne soittaa, kun ne opettelee siellä tanssimaan. Tuollahan on ilmoitus tuolla jossakin seinässä. Niin ei mekään kysytä niiltä lupaa, miten me Jeesusta palvelemme, eihän. Me ylistämme Herraa, koska me emme tee pahaa, vaan me teemme hyvää ja haluamme ihmisille hyvää. Eikö totta? Halleluja. Nyt kiitetään Jeesusta. Jeesus, kiitos, että sinä Golgatan verisenä päivänä ristin kuoleman kärsimyksien tulessa sovitit meidät Jumalan edessä. Otit pois meidän syntivelkamme, Jeesus Kristus, ja avasit veresi kautta tien kaikkein pyhimpään. Kiitos, Isä, että tie sinun tykösi on avattu poikasi verisessä ristin kuolemassa. Kiitos, että todistit, Isä, pääsiäisaamuna ylösnousemuksessa, että sä olet hyväksynyt Jeesuksen ristin kuoleman, sovituksen ja uhrin, ja se oli täydellinen. O Isä, minä kiitän sinua. Minä ylistän sinua. Ja kiitos, Jeesus, että sinä olet sanonut peruuttamattoman sanan, että kun Pyhä Henki tulee teihin, niin te saatte voiman. Jeesus, tämä on sinun sanasi. Jeesus, se on sinun sanasi. Ja Herra, minä pidän kiinni siitä, mitä sinä olet sanonut. Ja minä kiitän Pyhän Hengen voimasta. Minä kiitän Pyhän Hengen voitelusta. Minä kiitän, Jeesus Kristus, että annat voimasi täyttää nämä rakkaasi tänä päivänä, Herra. Sinun kuolemasi ja ylösnousemuksesi ja lupauksesi sanan tähden. Kiitos, että jokaiselle lapsellesi kuuluu lahjana Pyhän Hengen voitelu. Kiitos tuosta ihmeellisestä voimasta, rakkaudesta, lämmöstä, hehkusta, elämästä, Jeesus, minkä sinä lahjoita. Kiitos, että kaikkein heikoimmat tänä päivänä saavat kokea Pyhän Hengen täyteen. O Jeesus, sinä lähetät rikkaat ja yltäkylläiset tyhjinä pois, mutta Herran nälkäiset sinä täytät hyvyydelläsi. Voimallasi ja rakkaudellasi.
Kiitos, että kaikkein heikoin lapsesi saa nyt alkaa ylistämään sinua Pyhän Hengen täyteydestä. Kiitos, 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 kiitos! Kiitos, kiitos, kiitos! Että sinä täytät kaikkein heikoimmat lapsesi tänään! Jeesus rakas! Herra, minä palvon sinua, minä jumaloin sinua, minä rakastan sinua. Jeesus, minä rakastan sinua. Jeesus, minä jumaloin sinua. Jeesus, minä kunnioitan sinua. Minä kiitän sinua Pyhän Hengen siunatusta voimasta. Kiitos, että tämä joukko lähtee uutena joukkona täältä kotimaahansa. Kiitos, Herra rakas, ettei tarvitse vielä tämän maan kiviä ja multaa laukussaan näyteltäväksi, vaan Herra saa vielä Jumalan tulen ja Jumalan voiman ja Jumalan lämmön ja Jumalan rakkauden. Kiitos, mestari rakas, me saamme tiedä taivaallisia terveellisiä jumalallisesta elämästä. Kiitos, ihana siunattu Jeesus, elämästä, joka on sinulta tullut. Elämästä, joka on sinulta tullut. Kiitos, mestari rakas.